Tervetuloa Koskettava kirjaohjelmaan taas tällä kertaa. Tänään on vuorossa hyvin mielenkiintoinen kirja Paavo Hiltusen Joosef, Egyptin valtias. Ja mulla on täällä kanssani keskustelemassa Henri Pelkonen. Tervetuloa, Henri. Kiitos. Kerrotko pari sanaa itsestäsi, että mistä, kuka olet ja mistä tulet? No, mä olen kotoisin Ylöjärveltä ja sieltä. Siellä olen nuoruuteni viettänyt ja nyt sitten viimeiset 15 vuotta asunut Espoossa. Ja luterilainen on tämä hengellinen tausta mulla ja perheeseen kuuluu 3 lasta ja vaimo ja työskentelee sitten juristina täällä Helsingissä. Just joo. Sä olet tilintarkastustoimistossa. Kyllä, joo, siellä semmoinen verojuristina. Verojuristina, suuri toimisto, KPMG, eikö niin? Kyllä, semmoisessa teen työtä. Joo. Ootko viihtynyt työssäsi? Kyllä, mä olen viihtynyt ihan hyvin työssäni, että olen sitä nyt tehnyt jo 10 vuotta ja paljon ihmisten veroasioita ja yritysten veroasioita hoitanut. Joo, no siinä on tullut kokemusta kyllä sitten monella tavalla. Kun luit tämän Hiltusen kirjan, huomasitko, että siinä olisi jotakin yhtäläisyyksiä juristien ajattelutapaan? No, kyllä siinä tuli montakin kertaa semmoinen mieleen, että kirjoittajalla on juridinen tausta. Hän on aika analyyttisesti perehtynyt näihin asioihin ja syvällisesti. Ja itse asiassa verotuksestakin hän puhuu siellä siinä vaiheessa, kun Joosef nousee Egyptin valtiaksi, niin kuinka Joosef sitten keräsi sieltä maasta sitä varantoa. Paavo Hiltunenhan oli tosiaan hovioikeuden neuvos ja hänestä piti tulla oikeustieteen tohtori aikanaan, mutta että sitten hänen väitöskirjansa hylättiin ja se oli hänelle kovin suuri kolaus. Ja sitten hän kääntyi tähän hengelliselle puolelle ja on kirjoittanut paljon näitä kirjoja, hyvin mielenkiintoisia luettavia. Miten noin tulevana asianajajana, niin saitko semmoista viisautta tästä kirjasta, joka voisi auttaa sua mahdollisesti tulevassa työssäsi? No, ehkä vähemmän siltä puolelta, enemmänkin hengellisen elämän puolelta. Mä koin, että tämä kirja oli oikein rikas ja sieltä sai paljon hengellisen elämän asioita. Toki siinä tuli ehkä semmoinen ajatus nousi, kun siinä vaiheessa, kun Joosef, tähän kirja kertoi siis Joosefista, ja kun Joosef nousi sitten Egyptin valtiaksi ja Faarao nosti hänet sinne ylös, niin Faarao siinä vaiheessa sanoi, että kun Joosefissa vaikuttaa Jumalan henki, niin se on antanut hänelle semmoisen Joosefille semmoisen viisauden. Ja niin, aivan. Että joo. Viisaus tulee Jumalalta. Viisaus tulee Jumalalta, joo. Se on kyllä hirveän tärkeä näkökohta ja siis sehän on aivan keskeinen näissä kristinuskon asioissa, että Jumalan henki ja Jumalan sana. Mm. Minkälaisen vaikutuksen tämä kirja teki sinun, kun sä sen ensimmäisen kerran sitten luit? Tai kerranhan sä oot tämän lukenutkin. Joo, kerran olen lukenut läpi ja olen kyllä tosi innostunut tästä kirjasta, että on kieltämättä yksi niistä parhaista kirjoista, mitä on lukenut ja varmaan semmoinen kirja, mikä tulee säilyyn pitkään ja luo joskus toistekin. Mikä siinä innosti sua? No, se oli niin rikasta ja Paavo Hiltunen kertoi siinä itse siinä kirjassaan, että kun hän meni syvälle tämän Joosefin elämään ja Jaakobin elämään ja heidän perheensä elämään, niin hän ikään kuin olisi ollut sellaisen lähteen äärellä, josta hän sai niin kuin ammentaa koko ajan uutta ja uutta ja uutta. Vähän samanlainen kuva tuli siinäkin, kun tuota kirjaa luki. Että toki Joosefin tarina on niin kuin ennestään tuttu, on lukenut sen monta kertaa ennenkin, mutta siinä kun sitä Raamatun sivuilta lukee, niin siinä on vähän vaikea niin kuin eläytyä siihen tarinaan kauhean syvällisesti, kun me eletään nyt niin kuin 4000 vuotta niin, myöhemmin ihan erilaisessa kulttuurissa. Ja siinä oli vaikea niin kuin itsekseen eläytyä siihen, että mitä se perhe-elämä siellä on ollut. Ja tämä teos oli niin kuin mun mielestä omiaan viemään siihen maailmaan, missä se Joosef eli ja Jaakob eli ja tuomaan ne sen perheen sisäiset asiat, niin kuin ristiriidat ja muut, niin kuin, mihin ei niin kuin normaalisti ihan sillä tavalla olisi niin kuin kiinnittänyt huomiota. Että tämä avasi hyvin syvällisesti sen näiden Raamatun ihmisten elämän. Ja miten kun ajattelet sitä, että tämä kertomus Joosefistahan, se on hyvin poikkeuksellinen kertomus kaiken kaikkiaan ihmisen elämässä. Ajatteletko, että kun Paavohan oli tutkinut paljon historian teoksia myöskin tässä, että ajatteletko, että tämä perustuu historiaan vai minkälainen mielikuva sulla itsellä on? No, mä itse suhtaudun Raamattuun sillä tavalla, että mä ajattelen, että se on totta, että se on niin, historia, mitä on tapahtunut. Mun ei ole itsestä koskaan niin kuin tarvinnut sillä tavalla epäillä. Ja sinänsähän mä ymmärrän kyllä, että Joosefin tarina niin on niin todella ihmeellinen,
että sellaiset ihmiset, jotka ei niin kuin Raamattuun tällä tavalla suhtaudu, niin he voi kokea tämän Joosefin tarinan sellaiseksi, että tämä on niin kuin satua, ettei tällaista voi tapahtua. Mutta kun mä itse olen ajatellut niin, että se on Raamattu Jumalan sana ja historiallisesti totta, että näin on tapahtunut, niin mun mielestä mun silmissä se korotti Jumalaa, kertoo, että meillä on kaikki valtias ihmeellinen Jumala, joka voi ihmisten elämiä ja elämän kohtaloita tällä tavalla ohjata. Että onko tämä kirjan suuri sanoma juuri tässä vai minkä näkisit, että tämä on tämän kirjan suuri sanoma? No mun mielestä tässä kirjassa oli itse asiassa kolmekin semmoista asiaa, mikä mulle nousi. Ensimmäisenä on nimenomaan tämä, että meillä on kaikki valtias Jumala, joka on niin kuin kaikessa läsnä ja salatusti takana, että mitä erilaisempia asioita ihmisten elämässä tapahtuukaan, ja tässä Joosefin elämässä tapahtui. Siellä tapahtui pahoja asioita, Joosef joutui vankilaan, veljet heitti hänet kaivoon. Siellä ja se on raju juttu. Ja. Kyllä, ja sitten siellä perheessä niin kuin taustalla tapahtui muita monia asioita, että siellä Jaakob suosi yhtä vaimoonsa, ja sen jälkeen Joosefia, ja sen jälkeen Benjaminia, ja oli paljon veljeskateutta ja paljon tällaista pahaa. Jaakob huijasi isältään siunauksen, joutui itse Esaun vihan kohteeksi. Paljon tämmöisiä asioita tapahtui, jotka meidän silmissä niin näytti siltä, että on niin kuin pahoja, mutta nekin kuului silti niin kuin siihen Jumalan suureen suunnitelmaan, mikä hän oli niin kuin heidän perheensä elämää varten niin kuin rakentanut, ja mikä sitten myöhemmin johti siihen, että Jaakobin perhe pelastui siltä nälähädältä, Egyptin kansa pelastui nälähädältä ja Israelin kansa siirtyi Egyptiin ja kasvo siellä. Ja sitten se oli tavallaan myöskin vielä esikuva Messiasta, Kristuksesta. Niin, että siellä, sieltä tuli tämä Kristusilmoituskin esiin. Ajattelitko sitä, että Jumala käyttää niin kuin pahaakin omiin tarkoituksiinsa, kun siellähän on hyvin rososta juttuja, ja se Joosefin elämä on todella aika ankaraa ollut siellä, kun hän joutui kaivoon ja niin edelleen, niin kuin kerroit tässä äsken. Joo, siis semmoinen, siis kuvahan sitä. Se niin kuva nousee täältä nousee ihan selkeästi. Ihan selkeästi esiin, että Jumala on kaikki valtias, että ei mitään tapahdu hänen niin kuin sitä tietämättään tai sitä sallimattaan. Sehän on hyvin lohdullinen ajatus. Olet siinä ja tapahtuu sulle mitä tahansa, niin olet Herran kädessä. Niin, se on kyllä se on tosi lohdullinen ajatus. Mitä ajattelet siitä, kun Hiltunen selittää tätä Joosefin kertomusta Uudella testamentilla. Hän lukee niin kuin Vanhaa testamenttia Uuden testamentin valossa ja Uutta testamenttia Vanhan testamentin valossa. Minkälainen lähestymistapa tämä on sinusta? Onko tämä, yhdytkö tähän vai onko sulla toisenlainen käsitys? No, mä itse ajattelen niin, että Raamatulla on yksi sama kirjoittaja, että Jumala on kaiken taustalla, Jumalan pyhä henki siellä on vaikuttanut näiden kirjoitusten taustalla. Et sinänsä mä ymmärrän ihan hyvin, että tämmöisiä voidaan tällä tavalla Raamattua lukea. Ja mä muistan Matteuksen evankeliumista, niin Jeesus itsekin kertoi vertauksen Joonasta siitä, että kun Joona oli kalavatsassa 3 päivää, niin on ihmisen poikakin oleva maanpovessa 3 päivää, ja hän teki tämmöisen. Ja Emmauksen tiellä, kun kulki 2 opetuslasta ylösnousemuksen jälkeen ja Jeesus ilmestyi heille, niin Jeesus sanoi, että tai hän avasi heille kirjoitukset alkaen Mooseksesta ja kaikista kirjoituksista ja psalmeista ja kertoi heille sitten sen, että mistä tässä kaikessa oli kysymys. Niin, eli ihan niin kuin se sama lähtökohta, missä Paavo Hiltunen on tästä lähtenyt liikkeellekin. Ja sitten kun tuohon syvällisesti meni nyt tuohon Joosefin elämään ja Jaakobin elämään, niin sieltä nousi niin monta sellaista vertauskuvallista kohtaa niin kuin Jeesuksen elämästä. Kerro joku esimerkki siitä, millä tavalla? No oikeastaan se, mikä minusta vaikuttavin esimerkki on, niin kuin jos katsoo tätä Joosefin elämää kokonaisuutena, niin sen jälkeen kun tämä veljesviha häntä kohtaan oli syttynyt ja veljet heittänyt hänet kaivoon, hän ei ollut siinä oikeastaan itse tehnyt mitään väärää. Ja myöhemmin sitten Potifarin talossa, kun hän joutui syyttömänä sieltä vankilaan, niin hän joutui kärsimään tavallaan syyttömänä. Hänet heitettiin vankilaan. Ja sitten tuli se Jumalan määräämä aika, jolloin hänet nostettiin sieltä vankilasta ylös suoraan Faaraon, niin kuin Egyptin maan valtiaan niin kuin vierelle. Ja hän sai siinä sen Faaraolta kaiken vallan. Niin kuin hallita Egyptiä tällaisena huoneen hallitsijana. Ja mun mielestä se kuvastaa niin kuin Jeesuksen elämää sillä tavalla, että Jeesus tuli maan päälle orjana, kärsi meidän puolestamme ja hän oli syytön ja
syytön kaikkeen siihen kärsimykseen. Sitten hän vielä kuoli meidän syntiemme tähden ja hänet haudattiin. Ja sieltä Jumala nosti hänet sinne ylös ja nyt hän hallitsee Jumalan kaikella vallalla. Samalla tavalla tuli Joosefin elämässä, että se lähti sieltä jyrkkään laskuun ensin noin inhimillisesti ajatellen ja sitten sieltä tultiin, kun oli Jumalan oikea aika, niin tultiin sitten ihan sinne hallitsijan asemaan. Joo, kyllä. Joo, se joo. On. Ja oikeastaan tuo kirja kirkasti myös tätä Kristuksen valtaa niin kuin siltäkin pohjalta, että kun sen jälkeen, kun Joosef nostettiin tähän Faaraon oikealle puolelle niin hallitsijan, niin hänelle annettiin niin kuin määräys, että Egyptissä ei saa kukaan nostaa kättä eikä jalkaa Joosefin niin tahtomatta. Hänelle annettiin niin kuin valta määrätä, mitä siellä maassa tapahtuu. Joo. Ja samalla tavalla mä ymmärrän, että me kristityt, niin me ollaan se, tai Jeesus on huoneenhallitsija ja me olemme hänen huoneensa, jota hän niin kuin hallitsee Jumalan kaikella vallalla. Ja hän kasvattaa meitä ja hän pitää meistä huolen ja ohjaa ja varjelee. Ja sä oot kyllä hyviä näkökohtia löytänyt tästä Hiltusen kirjasta. Niin kuin sä sanoit, niin se on kyllä kovin rikas kirja ja näin. Jos mä kysyn vielä sulta tästä niin kuin tulkintaperiaatteesta, niin nythän Raamattua tutkitaan monella tavalla ja Hiltunenkin. Hiltusellakin on oma tapansa. Sanotaan nyt esimerkiksi vaikka niin, että Origenes aikanaan 200-luvulla niin tulkitsi Raamattua allegorisesti, eli lähti siitä, että tekstin jokaisella osalla on oma hengellinen merkityksensä. Augustinus jatkoi sitä aikanaan sitten ja sitten on toisenlainen lähestymistapa, on tämä typologinen lähestymistapa, jossa lähdetään siitä, että erilaiset asiat, eri henkilöt ja eri tapahtumat, ne on esikuvia, semmoisia tyyppejä siitä, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan Uuden testamentin puolella, erityisesti Jeesuksen elämässä. Ja sitten on periaate, että Raamattua selitetään Raamatulla ja tällä tavalla niin. Mikä on sinun oma kantasi tähän? Hiltunen on lähtenyt Raamatun selittämisessä siitä, että Raamattu selittää itse itseään. Niin, Näetkö tässä esimerkiksi typologiassa ja tässä niin Hiltusen lähestymistavassa niin yhtäläisyyksiä omaan tulkintaansa? Mun mielestä tämä Hiltusen lähestymistapa oli ihan luonteva. Niin. Mä itse ajattelen siis niin, että se Raamattu on historiallinen kuvaus. Että se, mitä Raamatussa kerrotaan, mitä Joosefin elämässä tapahtui, niin se oli historiallinen kuvaus. Näin Joosefin elämässä tapahtui. Ja mä uskon, että kun me syvällisesti mennään tähän elämään, niin hänen elämän kaarestaan me voidaan sitten nähdä se Jumalan kädenjälki. Ja oppia tuntemaan niin kuin sitä kaikkivaltiasta Jumalaa, joka yhä tänäkin päivänä vaikuttaa meidän elämässämme. Aivan. Jumala on sama eilen ja tänään ja hän on sama ikuisesti. Mitä ajattelet siitä, kun jotkut tutkijat lähtee siitä, että tämä kertomus Joosefista on yksi kokonaisuus ja sitä pitäisi lukeakin semmoisena yhtenä kertomuksena, yhtenä kokonaisuutena, että sieltä ei pitäisi irrottaa erilaisia osia, jotka sitten kertoisivat sitä ja tätä. Ja miten ajattelet, niin soveltuuko tämä, mitä Hiltunen on tässä käyttänyt tämä periaate, että hän on ottanut sieltä erilaisia tapahtumia ja on katsonut ne niin kuin suhteessa Jeesukseen niin semmoiseksi hyväksi, niin voiko näitä periaatteita hyödyntää nykypäivänä? Joo, siis kyllä voi. Ja jos mä tuota äsken vielä niin kuin jatkan, että mun mielestä siis niin kuin ilman muuta Joosefin elämää kannattaa katsoa kokonaisuutena, mutta ei pelkästään Joosefin elämää, vaan mennä vielä taaksepäin Jaakobin elämään ja koko siihen perheen historiaan, mitä Raamattu meille valottaa ja sen perheen elämän vaiheisiin. Niin sieltä kyllä näkyy semmoisia, niin kuin, että kuinka Jumala toimii niin kuin meidän elämässämme. Joo. Ihan esimerkkinä tästä vaikka se, että siinä vaiheessa, kun Jaakob oli vielä nuori ja oli kotona ja hänellä oli veli Esau, jolta hän sitten ikään kuin huijasi tämän esikoisasemaan ja myöhemmin isältänsä vielä niin kuin siunauksen tekeytymällä olevansa Esau. Ja niin hyvin pystyy näkemään sitten Jaakobin elämän kohtalossa sen, että kuinka myöhemmin Jumala vei Jaakobin kohtaamaan aivan samanlaisen ihmisen kuin mikä hän oli, eli Laabanin. Hän oli se Laabanin. Jaakob oli kierro kuin korkkiruuvi ja kohtaa aivan samanlaisen ihmisen.
Kyllä. Ja eikö siinä ole aikamoista Jumalan huumoritajua myöskin mukana? Että... On. Niin. Joo, ja varmaan siinä on sekin, että sillä tavalla hän opettaa meidät tuntemaan itseämmekin. Että kun me nähdään toinen, joka on samanlainen kuin mikä me itse ollaan, niin siinä oppii vähän itsetuntemustakin. Joo. No jos ajatellaan tämmöistä, tähän lähtee hyvin olennaisesti tämmöistä perhetragediasta, eli siellähän Jaakobilla oli kaksi varsinaista vaimoa, oli Raakel ja Lea, ja sitten oli kaksi näitä sivuvaimoja, joita oli sitten Lean ja Raakelin orjattaret, ja sitten siellä oli siulapsia ja miulapsia ja niin edelleen. Niin mitä ajattelet, kun vertaat nykypäivän yhteiskuntaan tämmöistä tilannetta, jossa on siulapsia ja miulapsia, ja esimerkiksi juristihan joutuu selvittämään paljon tämmöisiä erilaisia perhetragedioita, niin löytyisikö täältä semmoista viisautta, joka auttaisi tämmöisissä kysymyksissä? No varmasti sieltä löytyy sitäkin, että se on yksi tuon kirjan suuri tai asia, mikä sieltä selvästi niin kuin nousee esiin, on se, että kuinka Jaakob ensiksi suosi yhtä vaimoonsa Leian kustannuksella, varmaan on todella tuskallista Leijalle ja sitten näille orjattarille ja heidän lapsille. Ja sitten kun Raakel kuoli, niin sen jälkeen Jaakob alkoi suosimaan yhtä pojista Joosefia ja kaikki muut pojat joutui kärsimään. Yeah. Ja joutui vähän niin kuin olemaan niin kuin toisarvoisia poikia. Ja siitä seurasi sitten siinä perheessä monta pahaa asiaa, paitsi tämä sisarkateus, niin myöskin väkivaltaa ja kaikkea muuta pahaa siitä seurasi. Että kyllä siitä semmoinen... Raamattu antaa aika semmoisen varmasti rehellisen kuvan siitä perheestä, että siinä perheessä ei ollut kaikki asiat kunnossa, koska siellä oli vähän niin kuin eri kastissa olevia lapsia ja eri kastissa olevia ihmisiä. Että kyllä mä uskon, että se mitä se Jumala koko ajan Jaakobille halusi puhua oli se, että kaikkia lapsia tulisi rakastaa yhtä samalla tavalla. Niin. Ja Leijaa tulisi rakastaa samalla tavalla kuin Raakelia. Ja... Tämähän on varmasti yksi semmoinen hyvin kipeä asia ihmisille, että toiset kokee, että hän on jotenkin toisen luokan kansalaisia veljensä tai sisarensa rinnalla, tai sitten tosiaan, jos on niin kuin monta vaimoa, niin kuin siihen aikaan oli, niin tulee tämmöinen mustasukkaisuus. No, kyllähän sen on näitä kolmiodraamoja, että on toinen nainen tai toinen mies, ja näin, joiden kanssa sitten ihmiset joutuu kamppailemaan. Niin, on se kyllä ihan tosi kipeitä asioita, ja sehän johti tässä se veljeskateus ihan ikään kuin veljesmurhankin, kun veljet heitti Joosefin kaivoon ja sitten myöhemmin myi hänet orjaksi. Samahan veljeskateus näkyy sieltä ihan sieltä Raamatun alkulehdiltäkin, kun ihan ensimmäisessä perheessä tapahtui myöskin murha. Kain ja Abel, tarkoitat? Joo, kyllä. Joo. Muistan aikanaan siihen aikaan, kun itse on syntynyt ja ollut pikkupoika, olin kansakoulussa, ja silloin kun luettiin tätä kertomusta Joosefista, niin mua hirveästi niin sattui se, että omat veljet heittää kaivoon toisen. Ja sitten myydään orjaksi vielä ja sillä tavalla. Uskoksi, että tämän tyyppisiä asioita tapahtuu vielä tässä yhteiskunnassa? Kyllä niitä. Tässä maailmassa. Kyllä varmasti tapahtuu, ja olen sen ihan työssänikin joutunut näkemään sisarkateuden. Niin. Se on aika semmoinen murhaava voima, ja kun katsotaan erilaisia dekkareita esimerkiksi, vaikka noita saksalaisia juttuja, näitä poliisisarjoja, niin siellä on paljon tämmöistä mustasukkaisuusdraamaa ja kaikkea tällaista. Tässähän tämä lähti hyvin olennaisesti siitä, että veljet alkoi kadehtia Joosefia. Tosin Joosef oli varmasti semmoinen vähän kantelupukki siinä alkuvaiheessa. Kyllä, siinä se hän varmaan omalta osaltaan ehkä niin. Sitä aiheutti sitä, mutta, niin. Mutta taustalla oli kuitenkin ehkä sitten isän toiminta, että kuinka Jaakob näitä veljiä kohteli. Ja mä itsekseni jäi miettimään sitä, että mikä sai Jaakobista sitten tekemään sellaisen, että hänellä oli tämmöinen lellikkilapsisyndrooma. Että olisikohan siinä sitten taustalla ollut se hänen äitinsä, kuinka hänen äitinsä sitten yhdessä Jaakobin kanssa otti siltä Esaulta tämän. Tämän esikoisoikeuden. Niin. Joo, kyllä. No miten, tuossa puhutaan paljon kärsimyksestä tuossa kirjassa ja ristin tiestä, niin saitko siitä valoa kristityn elämään tänä päivänä? Nythän ei kovin paljon esimerkiksi opetuksessa puhuta ristin tiestä. Joskus aikaisemmin on puhuttu paljon enemmän, mutta että minkälainen käsitys ja kuva sulle nousi tuosta kirjasta? Jos katsotaan niin kuin ihan jo katsoin niin Joosefin elämää, kuinka paljon siihen sisältyi alkuun kärsimystä. Että ensiksi oli tämä veljeskateus-asia ja hänet heitettiin kaivoon, jossa
josta sitten Jumala hänet myöhemmin kyllä pelasti ja tähän sen jälkeen hän joutui orjaksi. Eli eri orjan elämää monta vuotta Potifarin talossa ja Egyptissä ja orjan asemasta heitettiin sitten vielä vankilaan muutamaksi vuodeksi. Aika tylysti. Kyllä se elämä on ollut, Joosefin elämä on ollut kärsimystä ja tämä kirja kuvaa sen sillä tavalla, että Joosefia valmistettiin kärsimyksen kautta siihen tehtävään, mikä Jumala oli sitten hänelle varannut ja että Jumala koulutti häntä kärsimysten kautta. Niin. Miten ajattelet kärsimyksestä, miten siihen kärsimykseen pitäisi suhtautua? Pitäisikö sitä väistää jollakin tavalla vai mikä on niin kuin kristityn tie? No, Hiltunen selittää asian sillä tavalla, että kaikki tulee Jumalan kädestä ja pitää ottaa vastaan se, mikä Jumalan kädestä tulee ja jos Jumala antaa kärsimystä, niin sitten pitäisi olla siinä kärsimyksen koulussa, jaksaa ja pysyä ja riippua kiinni Kristuksessa. Niin, että sitä ei pitäisi väistellä, vaan ottaa se Jumalan kädestä ja lähteä siitä, että Jumala tietää, mitä hän tekee. Ja tämä koituu myöskin sitten minun omaksi parhaakseni. Niin, kun Raamatussa sanotaan, että Jumala on hyvä. Niin. Sittenhän siellä kerrotaan myöskin, että hän on kaikkivaltias. Hän on kaikessa mukana, kaikki tietävä. Ja sitten siellä myöskin luvataan se, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Että Jumala kyllä pitää meistä huolen. Että tässähän tullaan sitten tietysti niihin vaikeisiin kysymyksiin. Puhutaan tästä teodikean ongelmasta, että jos Jumala on hyvä, niin minkä takia sitten tässä maailmassa on niin paljon pahaa? Eikö hyvä Jumala pysty pitämään sitä pahaa kurissa vai niin edelleen? Mutta että ei mennä tähän kysymykseen nyt ollenkaan. Että se on ihan oma juttunsa sitten. Mutta jos ajattelet tuota kirjaa, niin mikä siinä kosketti sua kaikkein eniten? No, Joosefin elämässä mun mielestä se on ollut aina koskettavin kohta siinä vaiheessa, kun Joosef paljastaa itsensä veljilleen, kun veljet toista kertaa tulee hänen luoksensa. Ja Juuda siinä vaiheessa on käynyt semmoisen pitkän henkilökohtaisen kasvutarinan läpi, että Juuda tarjoutuu Benjaminin puolesta jäämään sinne Joosefin orjaksi vankilaan. Ja sen jälkeen Joosef sitten kertoo, että kuka hän on, että minä olen veljenne Joosef. Niin kyllähän se on niin kuin semmoinen tosi koskettava. Se on aika jännästi kyllä, kun ajatellaan, että Juuda tulee tässä niin kuin keskeiseen asemaan. Ja jos ajatellaan niin kuin Raamatun punaista lankaa, niin siellä aina kuljetaan tässä niin kuin Juudan suvussa myöskin eteenpäin tulevaan Messiaaseen sitten. Kyllä. Ja Juudahan kävi tuossa niin kuin tosi voimakkaan henkilökohtaisen kasvutarinan, että sen jälkeen kun Joosef oli jouduttu, he oli heitetty kaivoon ja Juuda ja veljet valehteli isälle, niin Juuda joutui sitten muutamaksi vuodeksi vähän niin kuin sivuraiteelle ja tuli sitten kertomukseen mukaan tämä Taamari, Juudan pojan vaimo, jonka kanssa sitten Juuda sai vielä lapsiakin. Että se oli tämä on hyvin monipolvinen tämä tarina kaiken kaikkiaan, että sieltä löytyy siis näkökulmia puoleen ja toiseen. Mitä ajattelet, kun Hiltunen sanoi tuossa kirjan esipuheessaan, että se on, tämä kirja on yritys kuvata Jeesusta tai tulevaa Messiasta Kristusta ensimmäisen Mooseksen kirjan valossa ja opettaa tuntemaan meille Kristusta. Mitä ajattelet, että kuinka hyvin Hiltunen on tässä onnistunut tässä pyrkimyksessä? Mun mielestä Hiltunen kirjoitti hyvin tästä asiasta, että siellä löytyy monta kohtaa, ihan lukematon määrä niitä, että mitkä Raamatun kohdat niin kuin toimi niin kuin kuvauksena Kristuksesta. Esimerkiksi nyt, jos nyt tuohon Juudaan palaa, niin siinä vaiheessa, kun Juuda tarjoutui jäämään Benjaminin puolesta vankilaan, niin siinä tuli tämmöinen sijaiskärsijä, joka kuvastaa myöskin Kristusta. Niin, aivan keskeinen asia. Sitähän evankeliumi on, että toinen on tehnyt meidän puolestamme valmiiksi sen, mihin me itse emme pysty. Kyllä. Että täältä nousee kirkkaasti evankeliumi myöskin esille sitten. Ja se minusta tuossa kirjassa oli hienoa, että kertoi kuinka niin kuin ihmismäisiä nämä oli nämä Raamatun suuret henkilöt. Niin. Ja kuinka rikkinäistä se tavallaan se heidänkin elämänsä oli. Ja siitä huolimatta kaikkivaltias käytti niitä elämiä omien tarkoitusperiensä toteuttamiseen. Se on hyvin lohdullinen ajatus, kun ajattelee vaikka omaa elämäänsä, niin kyllä monella tavalla rikkinäisyyttä, vajavaista tämä taivaalla on ollut. Ja kuitenkin niin Jumala käyttää ja Jumala johtaa. Joo, kyllä.
Ihan hienoa. Miten jos ajattelet tätä kirjaa vielä, niin mitä sanoisit sen luettavuudesta ja siitä, että pitäisikö kirjaa lukea uudestaan niin, että se antaisi enemmän vai riittääkö kertalukeminen? Pitäisikö sitä pureskella sitä sanomaa vähän tarkemmin? No, kirja oli siis tosi syvällinen niin. Ja se valotti monella tapaa kristityn niin kuin elämänvaellusta ja opetti tuntemaan Jumalaa, että mä uskoisin, että se pitää lukea aika monta kertaa ajatuksella läpi. Lukisit mielellään uudestaankin sitten. Joo, kyllä. Ja kenelle suosittelisit tätä kirjaa? Mä siinä mietin tätä asiaa lukiessani, että mä ajattelisin niin, että se on kyllä ehkä jo vähän pidemmän aikaa uskossa olleille. Se antaa se kirja enemmän. Joo. Mutta miksei sitä voisi sitten lukea sellainen ihminen, joka on vastikään tullut uskoon. Että... Niin. Onko siinä kirjassa jotain semmoista, mitä et allekirjoittaisi? Ei siinä mun mielestä vastaan ei tullut mitään sellaista, mikä olisi niin kuin töksähtänyt. Olisiko jotain näkökohtia, mitä olisit halunnut lisätä siihen tai ottaa pois? Sellaista ei tullut niin kuin vastaan, että mä koin, että ihan hyvin oli hiltunen sitä Josefin elämää ja heidän perheensä elämää kuvannut. Mä olen ihan samaa mieltä siinä, että siis tämä kirjahan, siinä on vähän yli 300 sivua ja se on kyllä hyvin tiivis paketti lukea ja siitä todella löytyy uusia näkökulmia jatkuvasti ja avaa kyllä ihan kivasti Raamattua. Kyllä, ja oikeastaan se kirjasta tuli sellainen ikään kuin innostus mennä näiden ihmisten, Raamatun ihmisten elämään niin kuin syvemmälle. Et meillä on Raamatussa paljon semmoisia hahmoja, Mooses, David, Gideon, muutamia. Kuka sulla on suosikki? David varmaankin. David, mutta, joo. Mutta kun niiden ihmisten elämää menee syvällisesti, että kun jos Raamattua lukee sillain niin kuin sitä normaalisti lukee, niin siitä ei välttämättä saa niin paljon irti. Mutta sitten kun jonkun tämmöisen teoksen avulla menee syvällisesti ikään kuin siihen yhden ihmisen elämään ja sen elämän vaiheisiin, niin siitä saa paljon enemmän. Se on jännä kyllä, että siis Raamattuhan on semmoinen kirja, joka kuvaa ihmisten elämää hyvin realistisesti. Ja mä uskon, että sen takia siihen pystyykin monen ihmisen elämään samastumaan ja niin kuin tässä varmasti Joosefin elämässä, niin monenkin semmoiseen asiaan, vaikka meidän elämä ei tietysti tulekaan olemaan samanlaista kuin Joosefin elämä. Niin, se on varmaan myös hyvä tiedostaa. Että... Olisiko jotain semmoista, mitä halusit ihan erityisesti tässä kirjasta vielä kertoa tai painottaa? Tuossa aluksi mainitsin, että siinä oli niin kuin kolme asiaa, mitkä sieltä nousi esiin. Ensimmäinen oli tämä, että Jumala on kaikkivaltias, hän on niin kuin kaikessa läsnä ja Jumala käyttää myöskin pahaa omien tarkoituksensa toteuttamiseen. Ja se toinen, mikä tuli mieleen myöskin, on se, että Jumala voi ihan kenestä ihmisestä tahansa niin tehdä mitä vaan, mitä hän haluaa. Et niin ihmeellinen on tuo Joosefin tarina, että hän orjasta nousee koko Egyptin maan valtiaksi. Että kun sen uskoo, että Jumala on sen tehnyt, niin Jumala voi tehdä niin kuin kenestä vaan, mitä vaan. Ja oikeastaan sitten kolmas asia, mikä tuosta niin kuin mulle niin kuin nousi mieleen, on tämä, että Jumala pitää huolen meistä. Niin. Että kuinka hyvin hän piti Joosefista koko hänen elämänsä ajan niin kuin huolen. Et siinäkin vaiheessa, kun veljet heitti Joosefin kaivoon, niin Jumala oli jo valmistanut siihen pelastuksen, joka tuli tämmöisen ismailalaisen karavaanin muodossa, jolla veljet sitten hänet myi. Ajoitus oli täsmällinen Ajoitus siinä oli. Silloin. Ja... oli täsmällinen. Ja... Rubenhan yritti pelastaa Joosefin vielä, mutta että sitten tuli tämä karavaani, siinä karavaani kulkee. Ja... kyllä. Näin. Ja samalla Jumala valmisti sitten omalle kansalleen turvapaikan nälänhätää varten. Ja... Et samalla tavalla Jumala pitää niin kuin meistäkin huolen. Näkisitkö mitään semmoisia niin kuin yhtymäkohtia nyt esimerkiksi vaikka Suomen tilanteeseen tällä hetkellä? Jos ajatellaan, että meidän talous on aika lailla kuralla ja näin. Joosef oli hyvin viisas, kun hän lähti. Hän sai Jumalalta sen ilmoituksen, että ensin tulee ne nälkävuodet ja sitten tulee ensin kootaan viljaa ja sitten tulee ne nälkävuodet. Olisiko tässä jotakin ohjeita esimerkiksi meidän päättäjille? Niin.
No siinä vaiheessa, kun Joosef nousi sinne valtaan, niin tuho oli 7 vuoden päässä edestä. Niin, ja siinä vaiheessa he kääntyi Jumalan puoleen ja haki ja otti vastaan se Jumalan tarjoaman pelastajan, joka tuli Joosefin muodossa. Oletko sitä mieltä, että tässä voisi olla Suomenkin kansalle sellainen viisas ohje, että ottaa vastaan pelastaja? No kyllä. Eli Jumala on valmistanut meille pelastajan Jeesuksessa ja Kristuksessa ja Jumala on luvannut pitää huolen kaikista lapsistaan. Näihin viisaisiin sanoihin, Henri, on hyvä päättää. Kiitos sulle oikein paljon. Kiitos. Ja tässä tämä tällä kerralla.